Nyt ollaan täällä Murtosuolla ja tämä Murtosuohan on ennen vanhaa turvetuotantoaluetta. Ja Joensuun kaupunki omistaa tämän turvetuotanto tai tämän tilan, millä tämä turvetuotantoalue on ollut. Ja nyt kun turvetuotanto on loppunut, niin tila palautui sitten takaisin kaupungin omistukseen. Ja nyt kun ruvettiin sitten miettimään, että mitähän tämän kanssa oikein tehtäisiin, niin heräsi ajatus siitä, että tänne rakennettaisiin lintuvesikosteikko. Ja sitä varten on tehty nyt suunnitelmat, tarjottu niitä tähän valtakunnalliseen sotkahankkeeseen, joka sitten tulee mukaan rahoittamaan 65% näistä kustannuksista näitä rakennustöitä. Ja nyt tässä vaiheessa ensimmäisenä vaiheena on se, eli tänne levitetään puutuhkaa ja rehukauraa ja heinänsiementä, että saadaan sidottua tätä irtoturvetta niin, että ensi vuonna sitten kun ruvetaan varsinaisesti kaivamaan näitä kosteikkoaltaita, niin nämä turvelautat ei lähtisi kellumaan siihen ja tätä kautta saataisiin niin kuin hallittua sitten tämä irtonainen turve tällä alueella. Työ kestää nyt 2021 syksyllä, eli noin vuoden päästä niin pitäisi olla valmista, että tänne tulee sitten myöskin näille vesilinnuille tämmöisiä suojapesiä, riistapeltoa, tehdään erillisiä pieniä saarekkeita tuonne kosteikon vesialueiden ympärille. Ja tästäpä se nyt sitten lähtee ja tämän hankkeen kokonaiskustannusarvio on semmoinen vähän yli 40 000 euroa ja tämä on nyt sitten se ensimmäinen vaihe.